Moi. Oo, oh, mä huomannut katsoa teitä. Morjesta vaan YouTubessa, aina eikö se kaiska, mitä täällä näen. Tekemässä vähän unboxausvideota. Eli tosiaan Realted, oletan, ainakin sähköpostia on tullut realted.dk:lta. Tämmönen sponsori, sitä kai voi sanoa sponsorishipiksi. Eli kiitoksia todella paljon Realtedille, joka arvoisti tämän homman. Eli mä oon tosiaan saanut Jenkeistä asti Blasterxin oletettavasti nappikuulokkeet, headsetin ja ulkoisen äänilevyn. Äänikortin, anteeksi, ei äänilevyn. Joka on itse asiassa aika kiinnostava, koska mulla ei ikinä ollut mitään äänikorttia muuta kuin emolevyn äänikortti. Ja nyt mulla on ulkoinen äänikortti ja mä haluan tietää, miten tää toimii. Mulla on vähän... Mulla ei ole mitään ylimääräistä. Mulla on tää yksi mikki tässä näin. Tää on vähän kusee, mutta... Mitä tässä videossa, niin... Kiitoksia vielä kerran Realtedille. Laitto mulle tulemaan... Kahdet jokaista pakettia, eli jokaista asiaa mulle tuli kaksi, eli mä pystyn pitämään teille jonkunnäköisen giveawayn tästä aiheesta. Joten eikö alta suoraan hommia unboxata noi biistit, jotka on tossa noin mun sängyllä. Valitettavasti mä en ollut muistanut painaa rekordinappulaa. Mä ehdin jo unboxaamaan tän pienemmän paketin, joka löytyy tästä näin avattuna, plus mä ehdin avata ton ison laatikon, mutta ei mitään enää tää menehtynyt purkaista millään tavalla. Eli mitä täältä pikkulaatikosta löytyy? Mä veikkailisin unrekordaamassa niin videossa, että mitä helvetti täällä on. Mutta täältä löytyy tosiaan tämmönen kaksi kappaletta Sound Blasters XAP50 Pro Gaming. Lukee tosta pienellä. Pro Gaming. Eli tosiaan... mä fucking kai. Kerro. Anteeks, tuli taitis. Mulla oli. Se oli mun veli. Eli tosiaan tämmöset pikkukuulokkeet näyttää tällaista ulkokäteen päin. Todella laadukkaan näköiset. Ja tässä on tosiaan mikki ja noin nappikuulokkeet. Nää on tosiaan nappikuulokkeet, jos on mikki mukana. Ja tätä tosiaan voi käyttää, jos te haluatte. Te ette halua käyttää tätä headsettiä tätä vastaavaa striimissä. Niin te voitte käyttää näitä esimerkillä siinä mikkin kanssa. Jos sä sanoo teille jotain, niin tää mikki pystyy 42 desibeliä. Mikä on 1 gigahertsiä. Ja mulle noi ei hirveästi sano mitään muuta kuin, että aika matalalta ottaa loppupeleissä ääniä. Että uskoisin, että nää ajaa asiansa. Ja kun tän laatikon avasi, niin ehkä maailman hienoin systeemi, miten tän voi pakata, on papparapapara tämmöisessä pienessä telineessä. Kui siisti. Ja sitten tässä tosiaan tulee tämmönen pieni teline, jossa nää on. Yritän olla rasvanäpeilläni koskematta siihen. Ja täältä tulee myös tämmönen kaapeli, miten tän voisi näyttää parhaiten, jos on kaksi päätä. Tää menee tietokoneeseen ja tää menee siihen headsettiin. Mut todella hieno pakkaussysteemi. En oo ikinä ennen nähnyt, että nappikulke tulee tämmöisessä vitun standissa. Mä katon ihan huvikseni hinnan näistä nappikulkeista. Mulla on ennen ollut tämmöset halpis nappikulkeet Logitech-malliin. Ostin joskus kauan aikaa sitten, kun varmaan 2 vuotta sitten, tämmöset halvat Logitechin näppäimistä, tämmöset nappikuulokkeet. Mä uskon, että nämä nappikuulokkeet tässä mun alapuolella, jotka mä oon saanut, niin tulee pieksemään nämä Logitechin kuulokkeet, halpakuulokkeet, mennen tulleen. Joten fuck those, ja ottakaa nämä. Nämä maksaa, Creativesta maksaa 69 euroa, jotain senttei. Vähän, jos se on tietenkin vähän, jos te haluatte vaan kuunnella musiikkia, niin vähän panostusta siihen sitten, mutta mä uskon, että noi eristää ääntä ja toi mikki, jos tarvitsee todella hyvää mikkiä nappikuulokkeelta, niin tää on ollut oikea vaihtoehto. Eli tosiaan Sound Blaster Pro Gaming P5, tietenkin sponsorina on ollut Realted ja Creative ja Sound Blaster. Joten nyt kun me ollaan noin lätinät saatu tiivistetty tommoseen pieneen pakettiin, eiköhän avata toi saatanan massiivinen laatikko tossa takaa. Sitten... onks tässä se? Joo! Tässä on... Chinese letters. Tässä on ulkoinen kovalevy. Kovalevy? Miksi mä sanon koko ajan kovalevy? Äänikortti! Wow. Te saatte kohti haistaa tätä näin. Itseasiassa mä aloitan ensimmäisenä en tästä laatikosta, vaan siitä, mikä mua kiinnostaa eniten tässä koko pakkauksessa. Nimittäin tästä näin.
True 1.7 HD surround, surround sound. What? Really? Oh, okei, okay, hyvä. Tää tukee Windows 10. Mä pelästyin jo, mulla on Windows 10, niin mä en tiedä, olisiko tää tukenut tätä näin. Mutta tämmösen se näyttää takaa. Saakohan se fokussa tosi hyvinkin? Boom. Siellä tässä näyttää. Okei, tässä on niinku sivu- ja takaluukit. Eikö ne avata tää big boy? Hää, mikäs tossa lukee? 400 millions sound, number one. Musta tuntuu jotenkin, että mä avaan tän väärin. Oh, pitäisikö toi tunkeeka sisällä jotenkin? Meinaa tässä on tämmönen. Well, this is embarrassing. Aukesan se. Okei, mä kelasin, että tää tässä näin jotenkin pitää taittaa sisälle, mutta ei. Täällä on tämmöstä pehmustetta. Tätä voisi vaikka laittaa seinille. Kattokaa tätä näin. Onko se oikeinpäin? Kyllä se. Oi hitto. Mulla ei ikinä ollut tämmöstä vastaavaa. Mitä mä saisin jotenkin, ettei mun rasvaset näpit jotenkin. Okei, tästä näin. Se on aika pieni. Mitä mä saisin tästä hyvän kuvan? Tämä on tämmönen veivattava ääni, oletan. Mikin kulkkeiden paikka, mikin paikka. Ja takana vielä löytyy line in. Ja mä eikä luen näin ensiksi. Line optical in, line out, USB ja USB PC. Okei, okay. No siis tohon tulee USB device ja tohon tulee USB PC. Tähän menee mini USB. Tämmönen tää näyttää takaa. Näin. Oh. Täällä on niinku täälläkin jotain sivunappuloita. Left gain. Eikö hetkinen? Lion hold. High gain. Wow. Vitsi, tää tulee ole hyvä. Täältä takaa löytyy. Mä ajan ikinä. Takaa löytyy. Mikä? Ui vitsi. Tätä mä oon aina halunnut. Mä en muista mikä tän nimi on, mutta tää menee tosiaan suoraan emolevyyn, motherboardiin kiinni. Ja boom boom. Mun on pitänyt ostaa tätä kaapelia ja tää on todella hieno, että tää on vihdoinkin mulla. Mä oon tarvinnut tätä kaapelia todella pitkä aika. What? Jotain jännää kimmoke-juttua, eli tosiaan tää on ihan normaali USB. USB, joka menee mini USB. Sitten perus plätinät. Ja tosta oikeastaan näkyy sen nimi. Eli tää tosiaan on... mun mielestä tää on heidän uusin ulkonäkövälyy, mikä on nyt just julkaistu. Vähän parempi, eli tosiaan tää on... Sound Blaster XF G5 and Pro Gaming. Sitten meillä on vielä tää yksi laatikko tässä näin. You know, fuck it. Nopeutetaan homma. Se tuli tämmöisessä munakoisossa. Sound Blaster X Pro Gaming Hoffi Femma. Eli tämmöset hienot kuulokkeet. Nää ei oo langattomat kuulokkeet, jotkut ehkä voi luulla. Nää on semmoset hienot tämmöset pehmusteet. Mä on tarkoitus olla tässä, en usko. Antaa niitä toistaiseksi olla, kun mä en usko koskaan mihinkään. Mitä tässä lukee? Clearer, louder, harder, better. Wow. That's the slogan. Jos jonkun palautteen tästä voi antaa, niin teippeen voisi vähentää. Sieltä tuli. Laitetaan nyt tosta välistä nopeasti. Mä en tiedä, mikä tää on, mutta... Täältä tuli mikki. Tätä pitää testata. Tän sitten unboxauksen jälkeen niin testataan näitä äänilaatuja. Eli tää on tämmönen vaan plugattava mikki tohon noin. Metsä tuo. Mitä lankaa? Okei, se menee tonne noin. Ai se on tässä näin. Hyvä homma. Eli tässä on volume-nappulakin tässä näin itse napissa. Sitten tässä on mikki muted ja kaikki vastaavat löytyy tästä hyvästä johdosta. Eli tästä oikealta vasemmalle headsetti mukana oma mikkinsä. Jakaan pystyy ottaa pois ja päältä takaisin äänikortti ja nappikuulokkeet tämmöisessä hienossa standissa. Ja nyt on aika testata, mä aion setuppaan nää kaikki kiinni tähän näin hienosti reliikisti. Ja testataan kuinka tää ääni kuulostaa tässä kuulokkeessa versus mun edellisessä kuulokkeessa crackeneissä. Eli kuunnellaan mikkilaatuero ja testataan nämä kaikki mitä on mahdollista testata. Eli pieni hetki. Ja nyt ollaan täällä mukavassa äänenpä asennettuna tämä headsetti tähän kiinni. Tosiaan nyt tällä hetkellä mun
tämä koko headset on suoraan tietokoneessa kiinni, eli mä en todellakaan käy tällä hetkellä äänikorttia, joka on tässä vielä chillaamassa asennettomattomana. Eli tämä on ensimmäinen testi, mitä mä testaan. Ja mä haluan näyttää teille tämän ihan softa, joka tulee tässä mukana, pitää mennä lataa niiden nettisivuilta se. Mutta tässä on erilaisia niinku ääniefektijuttuja. Itse en jostain syystä huomannut niissä mitään eroa, mutta eikä niissä jotain eroa löydy, joku pieni ääniefektijuttu. Mutta tässä on tosiaan first person shooter efekti. Täältä löytyy Call of Duty first person shooter tai Counter Strike Global Offensive. Ja sitten täällä löytyy Dota, oliko se Lolikin? Oli se League of Legendikin. Ja sportti. Mä en tiedä, että onko näillä oikeasti mitään. Okei. No sen takia, jos mulla ei esim. Tätä ole päällä, niin surround-efekti on tässä offilla, tässä se on onnilla. Eli se on oikeasti noilla väliä. Onko missään näissä bassoa? Missään näissä ei ole bassoa päällä. Sehän on jännä. Mutta eniten mikä mua viehättää tässä kuulokkeesta, kun sulla on first person shooteri päällä tällä hetkellä, niin täällä on tämmönen demo-ominaisuus tässä näin. Eli tää surround-ominaisuus, mikä tässä just siellä lukeekin, niin sillä, kun sä liikutat tää helikopteri, niin mä kuulin sen eri puolella mun kuulokkeessa. Mä en tiedä, mä rekordaan tän kaksitereosena, että mä en tiedä toimiiko se, mutta mä toivon, että mä saan sen kätsettyä tähän näin videolle. Eli tosiaan, kun me otetaan helikopterin tästä kiinni, niin mulla se menee nyt, se on oikealla puolella, tää ääni. Ja sit siitä muuten, kun mä liikutan sitä tänne päin, se tulee pikkuhiljaa mun taakse se ääni. Ja sit se menee taas vasemmalle kuulokkeelle. Sitten sen jälkeen mitä lähemmäs mä menen, niin sitä enemmän se kuuluu vasemmalta puolelta. Sitten kun se on keskellä, se kuuluu kaikille molemmille kuulokkeille ja sitten taas oikealle. Ja tämä on ihan helvetin hieno ominaisuus tässä näin oikeasti näissä kuulokkeissa. Ja pitää mennä testaamaan sourceen tätä, että toimiko tämä ominaisuus oikeasti. Jos se toimii, niin halleluja, pelaamisesta tulee maailmansoman nautinnollista, koska sä pystyt oikeasti sanoa, että jos äänet kuuluu oikein, että sä pystyt sanoa, että okei, nyt se kuuluu oikealta eikä kuuluu vasemmalta. Joka on siistiä. Mutta nytten laitetaan tämä pikkuinen kapistus kiinni koneeseen ja testataan, parantaako tämä ääntä vai miltä tämä kuulostaa. Koitetaan. Ja niin, nyt me ollaan täällä näin SoundGen parissa. Vitsi, mä unohdin ton nimen koko ajan. Sound Blaster X G-Femman parissa. Tällä hetkellä toi ääni on aika selkeä. Siis siinä sen huomaa todella paljon eroa, kun tää on kiinni tässä näin. Tämä muuttaa äänen ihan helvetin hienosti. Tässä on vielä low ja high gain-ominaisuudet. Mutta jostain syystä, kun mä painan tämän toista nappia tässä näin, nyt tässä pitäisi olla joku toinen asetus. Tässä näkyy tosi näkyy täällä takana näkyy nämä Scout Mode ja sitten on SPX. Ja sitä voi painaa 3 kertaa ja se muuttaa ja sitten tasoa jotenkin. Mä en huomaa tässä jostain syystä mitään eroa. En tiedä, tuleeko se tässä nyt sitten ilmi. Sitten mä nyt laitan tällaista high gainin, niin se aika vähän kyllä muuttaa sitä, kuinka paljon se sitten niin ottaa sitä ääne, mutta mun perusasetukset, mitä tällä hetkellä on, eli Scout Mode ja Low Gain, joka näyttää toimimaan aika hyvin. Sitten tässä on myös tämä volyyminappula, joka säätää tällä hetkellä, kuinka kovaa nämä tulisi mun headsettiin, tai siis tämä säätää, niin kuinka kovaa äänet kuuluu ylipäätään mulle. En tiedä, pitäisikö tämän säätää itse asiassa mikin volumea, mutta en itse asiassa usko, että säätää mikä volume. Musta tuntuu, että tämä on tarkoituksin säätää volumea, koska täällä takana on nämä 2 porttia, ja mä kattelin tässä äsken tätä isoa karttaa. Karttaa. Täällä takana näkyy aikamoinen kartta, että mitä tällä oikein voi tehdä. Eli tosiaan nämä 2 porttia, mikä tässä on, niin ne tosiaan pystyy niinku laittamaan. Eli tämä inni, mikä tässä on täällä takapuolella, niin siitä voi laittaa ihan mikä tahansa joku kännykän, PC:n, Blu-ray tai joku vastaava, sitten sen jälkeen siitä autista lähtee johonkin kajareihin tai johonkin vastaavaan kiinni sitten. Eli silleen pystyy säätämään ne. Sen laitoksen pystyisi laittamaan myös tämmöiseen kiinni, koska sehän on USB-toimima. Ja tämän vaan sitten vaihtovirtaa kiinni ja boom. Sä pystyt käyttämään tätä ilman, että sä laitat sen tietokoneen sitä USB:n kiinni. Joka on ihan helvetin hieno. Sun ei tarvitse enää pitää niinku kännykkää, tai siis tietokonetta läppäriin missään lähellä. Sä voit vaan ottaa tämmöisen mukaan, boom, kiinni, pistorasia vaan ja kaikki pelit ja kaikki äänet ja tommoset. Tää on aika näppärä. Ja nyt ollaan nappikuulokkeissa. Joo, mä tiedän nää särisää aika paljon. Mä testasin noita eri modeja ja äsken mä totesin siihen todellakseen, että ne toimii, mutta mä en tiedä, voiko mä näyttää niitä tässä videon aikana, mutta nyt mä laitan ton SPX:n päälle ja nyt se on ykkösellä. Nyt se on tosiaan ykkösellä. Se on vissiin vähän kovempi mitä aikaisemmin.
Sitten kakkonen on vähän tämmöisen rauhallisempi. Ja kolmonen on sitten tämmöinen ihan niin kuin todella relax, mutta se vähän ehkä rikkoo sitä ääntä. Se on vissiin tarkoitus, että se niin kuinka paljon se ottaa sitä vastaan. Mä pidän edelleen gainia lowilla, koska tämä ei tarvitse todellakaan todella paljon gainia, koska se on suoraan tässä semmoinen alapuolella. Jos mä helotan päätä, se myös vähän rikkoo sitä ääntä. Yllättävän hyvä niin kuin nappikuulokkeen mikiksi. En mä tältä paljon odottanutkaan, mutta siis jos sä puhut jossain kännykästä tai vastaavaa, niin en mä tiedä. Mun mielestä tää on ihan niin kuin hyvä äänenlaatu siihen nähden. Mä en ole ennen testannut tämmöisiä mikkejä, mutta ne on yleensä ollut ihan vitun paskoja, mitä mä oon kavereilta yleensä kuullut. Mutta tää on aika hemmetin hyvä. Laitetaan toi focus set takaisin päälle. Mutta tämä laite on ihan vitun kätevä myös. Siis tämä, ilman tätä laitetta näitä nappikuulokkeita ei todellakaan voisi ajaa. Tuossa nappikuulokkeessa on jotain säätönä mahdollisuuksia, että voi muuten mikin laittaa vähän gainia ylös alas. Eikö se itse asiassa täällä vaan on-offi switchi? Muut tapahtuu sitten koneelta. Mutta siinä oli kaikista kolmesta laitteesta ääninäytteet. Ne ei ehkä ollut parhaita. Siis silleen, niin kuin, että mä en saanut niistä niin kuin kaikkea mehuja irti. Mä yritin saada ja mä yritin säätää, että mahdollisimman hyvällä kontrastilla, että niistä saataisiin se hyvä ääni siitä. Mahdollisimman hyvä ääni lähdettyä. Mä toivottavasti onnistuin siinä. Ja ennen videon loppuun niin vaihdetaan tuohon mun vanhaan regular mikkiin, mikä on tuossa mun vieressä. Mikseri vielä odottaa, että mä laittaisin sen päälle. Mikki on mutella. Mutta tosiaan, jos kiinnostaa todella paljon, niin nämä laitteet ja miten te voitte saada nämä omaksenne. Mä en vielä tiedä, minkälaista giveawaya mä oon pitää tai joku, mutta katsokaa videon loppuun ihmeessä ja sitten saatte tietää, että kuinka voitte hommaa omaksenne tämmöiseen laitokseen, mikä mun pidän tästä tällä hetkellä kädestä. Ja siinä oli tosiaan kaikki Realtedin lähettämät, sponsorissa lähettämät paketit mulle. Vielä totta kai mulla on teille jokaista tuotetta, mitä mulla on, eli äänikorttia, nappikuulokkeita, headsettejä, jokaistaan yksi kappale ekstrana, joten mä päätin antaa sen teille, koska miksi ei. Joten mä oon tehdä tämmösen kuin Gleam.io:ssa, se on semmonen sivusto, missä on erilaisia vaatimustasoja, esimerkiksi retweetaa twiitti, follow Twitterissä, follow Twitchissä, jenneet, niin tämmönen, mä laitan linkin tähän videoon, tähän alas. Siinä se näkyy, ja sitten sen jälkeen videon tiedoissa on linkki siitä, ja jokaisesta tuotteesta, näistä tuotteista on myös linkki Creativen tonne nettisivustolle, josta te voitte ostaa ne. Ja jos te haluatte, tai totta kai te haluatte alennusta niistä tuotteista, niin te käyttäkää semmoista koodia kuin TheExcel80, niin 30% siitä hinnasta, varmista vielä mistä tuotteista. Eli tosiaan se discount-koodi, 30% tuotteista, Soundblaster P5, H3, H5, H7 ja G5. Eli te voitte ostaa niitä headsettejä. Jos ette halua tätä H5, niin ostakaa siitä vaikka yksi ylempi H7, vähän parempi versio kuin tämä, mikä mulla on tässä headsetti tässä näin. Eli se tosiaan toimii niissä kaikissa Soundblasterin tuotteissa. Eli käykää ihmiset tsekkaamassa, jos olette kiinnostuneet, niin käyttäkää ihmiset TX80-koodia. Se koodi alkaa tuossa seuraavan kuun ensimmäisenä päivänä, mikä se on seuraava kuu. Seuraava kuu on huhtikuu. Huhtikuun ensimmäinen päivä ja huhtikuun viimeinen päivä, eli 30. päivä, se koodi menee umpeen. Eli teillä on se yksi kuukausi, koko huhtikuu teillä on aikaa miettiä ja ostaa se, jos teillä on tosiaankin kiinnostus näihin tuotteisiin. Itse tosiaankin kannatan näitä, tai suosittelen näitä, koska nämä on aika törkeän laadukkaat tuotteet. Vielä kerran kiitoksia Realtedille tästä sponsoriominaisuudesta. Ja tosiaan käykää katsomassa ihmisessä Creativen sivustot. Linkki löytyy edelleen descriptionista, löytyy tästä alhaaltakin edelleen. Kaikki löytyy descriptionista, kaikki nämä laitteet, discount-koodit, jenneet. Käykää ihmisessä katsomassa tämän videon tiedot, niin löydätte kaikki. Suosittelen näitä tuotteita, ei muuta. Käykää osallistumista giveawayin. Giveaway alkaa 25. päivä korjaan alkaa giveaway, eli perjantaina, ja se loppuu seuraavan viikon sunnuntaihin, eli se on 2.4. Ei hetkinen, 3.4. Voi vittu, toi oikein väärässä. No, se on korjattu. 3.4. Eli 25.-3.4. Mutta kumminkin mun vanhemmat on tuolla jo vitun pulassa mun koiran kanssa, että mun on varmaan ihan pakko mennä tuonne katsomaan, onko mun koira enää hengissä, kun noi ei osaa käsitellä tuota koiraa tällä hetkellä, ne vaan huutaa sille. Se vittu on niin pento, ettei se vittu tajua helvettiinkään, kun se huutaa, se varjaa haantuu enemmän. God fucking dang it. Anyway,
osallistukaa giveawayihin ja maljeksikaa sun metejä. Baba!